mä oon niinku aika pitkäkin historiaa, siis mä oon joskus 98 ollut ensimmäisen kerran Vantaan viihdeorkesterisolistina. Ja sain jopa soittaa vähän selluakin silloin. Mutta niin sitten oli pitkä tauko ja sitten meille tuli niin siis mä oon aloittanut sellistinä. Joo. Ja sitten sitten meillä oli toi Tähtien tähdet-konsertti tuossa Savonlinnassa kesällä, jossa oli tämä Jarkko Ahola, tämä ja Valtteri Torikka. Ja silloin oli Vantaan viihdeorkesteri mukana ja siitä jotenkin jäi sitten päälle tämä yhteistyö. Eli Laura oli kakkonen ja Jarkko oli kolmonen. Valtteri Torikka oli ykkönen. Ja minä olen kuullut huhun, että vielä tämän kesän aikana myös Valtteri Torikka tulee vielä Vantaalle esiintymään. Kaikki tähdet on mahdollista nähdä. Miten sinä ajattelet Vantaan viihdeorkesterista? Hyvin lämpimmin sydämin, koska siis itse asiassa suuri osa tuosta jengistä on mun vanhoja kollegoita. Mäkin soittelin niin kuin Helsingin Filharmoniassa nuorena poikana, 8 vuotta olin siellä töissä, niin sikäli siis tuttu sakki. Sit mun tie on tietysti mennyt hyvin muualle, mutta tää on kiva tulla takaisin vähän kotikonnoille miuhkaamaan. Itse soitin heidän kanssa ekan kerran 2011 joulukonsertissa Vantaan videoorkesterilla. Oli vähän joku oma tila, missä ne soitteli pidemmän aikaa, niin siellä. Ja se televisioitiin ja sitten on tehnyt 2 joululevyä ja muuttunut tyyliä sen jälkeen täysin. Ei ulkoisesti, mutta sisäisesti.